oon Anna ja mä oon kirjaston ahkera käyttäjä 70-luvulta asti. Kyllä mä kirjastossa, jos ei mulla ole jotain ihan täsmäjuttua, mitä mä oon tulossa hakemaan, niin kirjastossa mä suuntaan ensimmäiseksi uutuushyllyn ääreen. Mä seuraan aika paljon mediasta kirjauutuuksia, mutta se hylly kyllä useimmiten yllättää. Ja se on yksi siisti juttu kirjastossa, että täällä on niin hyvin kuratoitua tää homma. Joo, mä ostan paljon kirjoja. Mä saan niitä jonkun verran mun työn kautta. Mä käyn kirjastossa usein ja sen lisäksi mulla on käytössä kaksi eri äänikirjapalvelua. Mä oon vähän niin kuin hiessä näitten kirjojen kanssa koko ajan, mutta ei se mitään. Mulla on turvallinen olo, kun mä oon kirjojen ympäröimä ja koskaan ei ole tylsää, jos sulla on kirja. Mä tykkään pokkareista ja pehmeäkantisista kirjoista, koska mä ajattelen, että kirja on ennen kaikkea käyttöesine. Toki niillä on esteettistäkin arvoa, mutta kun mä luen aika lailla myöskin työkseni, niin mä tykkään siitä pokkariformaatista, että se on jotenkin näpsempi kuin semmoinen kovakantinen arvokkaampi kirja. Mä luen mieluiten ihan missä vaan. Mä elän tämmöistä kulta-aikaa nyt, kun nämä äänikirjat mahdollistaa lukemisen vaikka liikkuessa. Niin se on mulle ihan oikeasti todella kova juttu. Et mä muistan jo lapsena haaveilleeni siitä, että voi kun vois lukea samalla kun kävelee tai pyöräilee, koska se on lähtökohtaisesti tosi tylsää. Joo, mä oon lainannut kirjastosta kirjojen lisäksi aikanaan levyjä ja leffoja. Ja sitten mulla on edelleen kotona kaksi isoa taulua, jotka mä oon aikanaan tuolta kirjaston taidelainaamosta lainannut. Ja mä maksoin niitä opiskelijana. Muistan vieläkin, että se oli 16, varmaan ensin markkaa ja sitten jotain 16 euroa kuussa, mutta nyt ne on mun ja ne on siellä seinällä. Usein palvelu. Mulla on semmoinen fiilis, että jos mä en itse löydä jotain tietoa tai jotain kirjaa, niin kun mä menen tonne tiskille, niin siellä on ihmisiä, jotka tietää, tai ne ainakin tietää, kuka tietää. Viimeksi mä luin loppuun toista tai kolmatta kertaa elämässäni Bret Easton Ellisin Alta nollan klassikkoteoksen sen takia, että mä kuulun Suomen pienimpään, mutta laadukkaimpaan kirjapiiriin, Karl Uwe-kirjapiiriin, ja se oli meidän kirjapiirikirja. Kirjaston tärkein tehtävä on sivistää sitä kautta, että kaikki kirjallisuus yhdistää ihmisiä. Et mä ajattelen, että niin kauan kun meillä on toimivia tässä ajassa kiinni pysyviä kirjastoja, niin me pysytään ihmisinä jotenkin koossa ja ihmisinä. Mä suosittelisin Sinuhe Egyptiläistä. Se on sillä tavalla hyvä kirja, että paitsi että siinä on erittäin vetävä juoni ja tarina ja hyviä tyypiteltyjä henkilöhahmoja, niin se kertoo musta kaiken oleellisen ihmisyydestä ja ihmisen olemuksesta. Se on tehnyt muhun kyllä lähtemättömän vaikutuksen ja on yksi niistä tosi harvoista kirjoista, jonka mä oon lukenut useamman kerran elämässäni.